No niin, tervetuloa tutustumaan meidän työvoimakoulutuksiin. Eli tosiaan nyt tänään sitten esitellään vähän matkailu- ja palvelualojen koulutuksia, kuljetusalaa, tekniikka-alaa ja rakennusalan työvoimakoulutuksia. Ja meillä on mukana täällä infossa myöskin Lähdekorven Mika, ja Mika kertoo sitten Melonta-koulutuksesta. Ja minä olen tosiaan Ylikosken Emmi ja toimin palvelukoordinaattorina Lappia Koulutus Oy:llä. Ja lähdetäänpä liikkeelle, eli lähdetäänpä katsoa. Eli tosiaan osaamistahan voi täydentää sillä työvoimakoulutuksella. Ja tarkoittaa sitä, että nämä työvoimakoulutukset, mitä tässä nyt esittelen, on tämmöisiä lyhyitä koulutuksia, eli semmoisia lisäkoulutuksia, mitä sinne oman repertuaari voi sitten hankkia. Ja muistilistana on aika tärkeänä tuo, että työhaku täytyy pitää ajantasalla. Eli silloin, kun sä olet työtön työnhakija, niin silloinhan sä voit näihin koulutuksiin hakea. Tai sitten olet esimerkiksi lomautettu tai sitten työttömyysuhan alla oleva hakija. Ja koulutustarjontaahan kannattaa tutustua. Eli nythän ne löytyy tuolta Työmarkkinatorin sivuilta ja myöskin sitten meidän omilta verkkosivuilta. Ja se varsinainen hakemus koulutukseenhan tehdään sieltä TE-palveluiden kautta. Ja näistä kahdesta sivusta niin linkkiä löytyy sinne TE-palveluihin. Ja hakuajan jälkeen sitten, kun hakuaika päättyy, niin me tehdään sitä opiskelijavalintaa. Ja kannattaa varautua siihen, että puhelinsoitto ainakin tulee ja mahdollisesti ihan tämmöinen Teams-haastattelukin tulee. Mutta jokainen hakija sitten soitetaan vielä läpi. Ja nyt tässä ajattelinkin samalla näyttää, että miten sieltä niitä koulutuksia löytyy. Eli tässä on tosiaan Työmarkkinatorin sivu. Ja kun meillä on valittuna täällä nämä henkilöasiakkaat, niin silloin meillä aukeaa tämä sivu. Ja täällähän löytyy nämä haussa olevat työvoimakoulutukset. Eli täältä klikataan. Ja tämähän näyttää, että siellä on tosiaan reilu 1000 näitä koulutusta, mutta jos kirjoittaa tähän esimerkiksi Lappia, niin se näyttää Lappian tarjoamat koulutukset. Ja täällä on mukana myöskin nämä työvoimakoulutukset perustutkinnoista, ammattitutkinnoista, mitä voi käydä meillä Lappiassa, eli täältä löytyy koko Lappian repertuaari. Mutta esimerkiksi jos katsoo näitä matkailun koulutuksia, esimerkiksi mitä tässä kohta vielä esittelen, niin täältä löytyy sitten ne, ja tästä vaan klikataan sitten koulutus näkyville ja vähän löytyy lisätietoja siitä, että mitä se koulutus pitää sisällä, yhteystietoa, mihin meille voi olla yhteydessä, ja sitten tietenkin tässä sivun alla on sitten se, mistä sinne koulutukseen haetaan, eli täältä tapahtuu se hakeminen. Ja sitten toinen vaihtoehto on löytää niitä koulutuksia on täältä meidän Lappian koulutushausta, eli meidän verkkosivulta pääsee koulutushakuun. Ja jos nyt valitsee esimerkiksi koulutusmuodoksi työvoimakoulutuksen, niin saa aika hyvän listan näistä koulutuksista, mitä meillä on täällä tarjolla. Ja täältä löytyy sitten samat tiedot näihin toteutuksiin sitten täältä, kun painaa tätä lue lisää -painiketta, niin sieltä löytyy tiedot ja sitten löytyy tuo hakulinkkikin tuonne TE-palveluiden sivuille. Eli täältä löytyy ja kannattaa käydä lukemassa vähän, että mitä ne koulutukset pitää sitten tarkemmin sisällä. No sitten, minkälaisia koulutuksia sieltä meitä löytyy? Eli siellähän on näitä valmentavia koulutuksia. Eli jos on semmoinen tilanne elämässä, että etsii sitä uutta suuntaa ja sitä, mitä se kouluttautumisväylä voisi olla, niin silloin löytyy näitä valmentavia koulutuksia, joka voisi olla se ratkaisu. Ja tosiaan alle 30-vuotiaille on toi Oma tie ammattiin -koulutus ja se on tullut juuri hakuun. Ja siinä on tosiaan syyskuun 15. päivä toi viimeinen hakupäivä. Ja siinä on se, että löydetään niitä omia vahvuuksia, kehitetään vähän sitä opiskelumotivaatioita ja valmiuksia ja löydetään sitä tulevaisuudelle sitä suuntaa. No sitten on toinen valmentava, on tämä avainammattiopistokoulutus, eli siinä tutustutaan sitten vähän jo ammatteihin ja vahvistetaan niitä opiskelutaitoja ja etsitään se ammatillinen urapolku sen yksilöllisen opintosuunnitelman mukaisesti.
No sitten lähdetään katsomaan muita, eli tosiaan löytyy nämä logistiikan ja rakennusalan työvoimakoulutukset, ja siellä ensimmäisenä on logistiikan näitä urapolku kuljetusalalle ja kuljetusalan lisä- ja täydennyskoulutus. Kun tässä on esimerkiksi tämmöinen urapolkukoulutus, niin tarkoittaa sitä, että se on semmoinen tutustumiskoulutus, eli urapolut ja tämmöinen suuntana koulutus, niin nämä on kaikki sellaisia koulutuksia, mitkä on sitten vähän niin kuin maistiaisia siitä alalta, että mitä se esimerkiksi se logistiikka-ala pitää sitten sisällä. Ja näissä on aina kerrottu sitten, kun lähtee katsoa lisätietoa tuolta TE-palveluista, niin löytyy sitten sekin tieto, että tarvitaanko jotakin aikaisempaa osaamista vai sitten ei, kun taas sitten esimerkiksi tuo kuljetusalan lisä- ja täydennyskoulutus, niin siinähän pitää jo sitä taustaakin vähän jo olla. No sitten siellä löytyy tosiaan rakennusalalta löytyy näitä koulutuksia, eli muurauskoulutusta ja sitten on tätä kartoitusta myöskin, eli löytyy useampia päiviä syksyllä ja sitten löytyy korjausrakentamisen koulutus. Ja näissä koulutusten perässä on aina tämmöinen numerosarja, eli jos hoksaa tai haluaa vaikka tällä tietyllä numerosarjalla hakea sieltä TE-palveluiden kautta, niin kirjoittaa tuon numerosarja, eli uranumeron sinne hakuun, niin äsken laitoin sen lappian, niin sieltä löytyy sitten juuri kyseinen koulutus. Että jos tässä joku hoksaa, että nappaanpa tuosta uranumeron, niin sillä löytyy koulutuksen tiedot. Ja lisätietoa näistä koulutuksista niin antaa tosiaan esimerkiksi logistiikan puolelta niin meidän autokouluttaja Juha Sankala ja rakennuspuolelta sitten Seppo Kenttä. Ja heidänkin tiedot löytyy aina sitten näistä koulutusten niin kuin lisätiedoista. No sitten meiltä löytyy eri tekniikan koulutuksia. Eli siellä on näitä lyhytkoulutuksia, siellä on hitsauskoulutuksia, siellä on metallialan koulutusta muita. Ja sitten siellä löytyy esimerkiksi teollisuuden tarpeisiin käyttäjäkunnossapitokoulutusta. Sitten löytyy konetekniikan ja tuotantotekniikan alan tämmöistä ammattikartoitusta, eli taas semmoista koulutusta, missä pääsee vähän katsomaan, minkälainen se ala on ja siihen liittyvät jutut. Ja sitten löytyy myöskin tuo urapolku kone- ja tuotantotekniikkaa. Ja siellä on sitten, voi yhteystietona esimerkiksi Hildeni Esko on meillä sitten näissä kouluttajana ja sitten osaa vastata hyvin kysymyksiin, jos tulee tarkempia sisällöstä kyselyitä. No sitten meillä löytyy matkailu- ja palvelualan koulutuksia. Mehän koulutetaan vahvasti matkailu- ja palvelualaa täällä meidän Lapialueella. Ja meillähän ensisijaisesti, voi sanoa, että ensisijaisesti ovat nämä Lapin alueen hakijat. Eli me halutaan sinne meidän Lapin matkailuun vahvaa osaamista. Ja nythän meillä on ihan mahtava repertuaari näitä koulutuksia. Eli siellä on tosiaan tämä tulevana seuraavaksi tämä ohjelmapalvelutyöntekijä. Meillä on tämä koskenlaskukoulutus. Sitten meillä on erilaisia kielikoulutuksia. Eli tässä esimerkiksi näkyy tuo syksyn Kiinan kieli- ja tapakulttuuri. Ja kielikoulutuksethan meillä on verkossa. Ja tosiaan Teamsin kautta opiskellaan siellä verkkoympäristössä. Sitten meillä löytyy retkierää ja luontoruokailua. Ja kalastusopaskoulutusta. Tässä pääsee tuonne Muonion maisemiin, ihan todellisiin maisemiin. Ja sitten vielä löytyy tosiaan tällainen ihan uusi koulutus, kun somesiistejä matkailu- ja palvelualalle. Eli pääsee opiskelemaan sitä puhtauspuolta ja sitten myöskin sometaitoja kehittämään. Ja mikä parasta, että sellainen, jolla ei ole sitä ajokorttia, niin voi sitten ajokortinkin suorittaa koulutuksen aikana, niin on kyllä hyvät valmiudet sitten lähteä palvelualalle töihin. Ja tähän ohjelmapalvelutyöntekijään liittyen, niin meillä on tosiaan täällä linjoilla Lähdekorven Mika. Ja annankin tässä Mikalle vähän puheenvuoroa, Mika voi kertoa vähän vielä lisää tästä ja aion kertoa vähän tästä työllisyystilanteestakin. Joo, ole hyvä vai Mikko? Joo, tervehdys kaikille läsnäolijoille. Eli meikäläinen tosiaan Lähdekorven Mika ja kouluttajana tässä Lappian ohjelmapalvelutyöntekijä Melolta ja Koskenlaskukoulutuksessa. Nyt ollaan tätä koulutusta toista kertaa Torniossa järjestämässä. Ja tarvehan tosiaan tälle
matkailupuolen tai ympärivuotiselle henkilökunnalle on suhteellisen kova, koska nyt tässä koronavuosien aikana niin aika paljon hävikkiä henkilökunnan puolella tapahtunut, mutta nyt kun matkailu alkaa pikkuhiljaa palautumaan normaaliksi, niin ei ne varsinaiset työpaikat ole minnekään hävinnyt. Meillä kun matkailuala kuitenkin paljon koostuu tästä sesonkiluontoisesta toiminnasta, niin pelkästään jo työnhakijan ja työntekijän etu on se, että mitä enemmän osaamista löytyy omasta CV:stä, niin sen todennäköisemmin pystyy ympärivuotisesti tai mahdollisimman ympärivuotisesti työskentelemään. Tällä hetkellä Suomessa toimii pelkästään koskenlaskuyrittäjiä 40 kappaletta ja Melonan puolella myöskin arvioon, että 50-100 yrittäjää toimii. Ja jokainen niistä yrittäjistä niin tavalla tai toisella tänäkin vuonna uutta henkilökuntaa tarvitsee vanhan poistuneen henkilökunnan tilalle. Vaikka nyt tälle kaudelle koulutus toteutetaan heinä-elokuun aikana, mikä sinänsä opiskelijoiden kannalta on mukava, päästään tekemään koulutukset lämpimän veden aikana. Ei tarvitse hirveästi kylmää vettä pelätä, ollaan lämpimämmässä olosuhteessa. Niin käytännössä tälle kaudelle, matkailukaudelle, ei välttämättä enää sitä työtilaisuuksia hirveästi avaudu, mutta sitten taas se, että koskenlaskijat on esimerkiksi erittäin kysyttyä henkilökuntaa sitten ympärivuotisessa toiminnassa. Eli mitä enemmän pystyy tekemään sekä kesällä töitä, niin sen todennäköisemmin on sellainen henkilö, että kysytään myöskin talveksi töihin. Nämä koulutukset, mitä tähän ohjelmapalvelutyöntekijäkurssiin sisältyy, lähdetään ne ihan Melonan perusteista liikkeelle, että aikaisempaa melontakokemusta ei tarvita. Mutta koska käytännössä koulutuksen pituus on se 2 kuukautta, niin nousukäyrä on aika korkea. Eli lähdetään ajatuksesta, että ensimmäisen 2 viikon aikana otetaan Melonan perusteet haltuun ja sen jälkeen taitotaso pikkuhiljaa pomppaa yllättävän ylös, että sitten lopulta töitäkin pystyy tekemään. Eli lähdetään käytännössä tästä Melonan peruskurssista liikkeelle, haetaan hieman melontakokemusta. Heinäkuun lopulla tehdään sitten koskenlaskuveneen kuljettajakoulutus Kukkolan koskella. Ja sitten elokuun paneudutaan sitten enemmän tuohon taas melontataitoihin kajakkipuolella. Eli melonaohjaajakurssi tullaan toteuttamaan kajakilla. Lisäksi mikä näihin koulutuksiin pakollisena sisältönä kuuluu, niin suoritetaan ensiapukoulutus myöskin. Eli näillä pohjilla lähdetään koulutusta rakentamaan ja ulkona tullaan olemaan todella paljon. Eli käytännössä ainakin ulkoilma ihminen pitää olla, että on edellytyksiä koulutuksessa pärjätä. Ja vaikka nyt tänne työvoimakoulutuksessa päivät pitäisi tehdä 9 ja 4 välillä, niin voi olla, että meillä tulee sitten hieman joustoa siihen päivien sisältöihin, että jonain päivänä voi olla, että päivä menee pidemmälle ja jonain päivänä sitten totta kai lyhennetään. Ja se ratkaisee paljon se olosuhde myöskin, missä sillä hetkellä toimitaan, että minkä näköisiä päiviä meille on tulossa. Alussa meillä ihan muutamia luokkapäiviä on, mutta sen jälkeen siirrytään tosiaan tuonne ulko-olosuhteisiin, eli Tornionjoki, Tornionseudun lähisaaristo tulee taatusti tutuksi, ja samoin Kukkulankoski. Tullaan eri välineillä tulemaan koskea alas, myöskin uimalla. Se, mikä tämmöisessä työvoimakoulutuksessa on etuna, kun tähän tutkintoja kuuluu, niin jos näitä ihan vapailta markkinoilta lähtee koulutuksia hakemaan, niin laskeskelin tuota huolta, että semmoinen varmaan 1500 euroa pitäisi varata omaa rahaa ja aikaa siihen, että saa nämä kaikki koulutukset, mitä tähän
ohjelmapalveluja tekijäkoulutukseen itse hommattua. Eli tässä on myöskin aika hyvää taloudellista porkkana, että jos ala jonkin verran kiinnostaa, niin hyviä koulutuksia on tarjolla. Ja myöskin nyt kuitenkin täytyy muistaa, että vaikka koulutukset toteuttaa niin, tai suorittaa, niin ei se kuitenkaan vielä sido siihen, että on välttämättä sitten näitä melontakoskenlaskutöitä tehtävä. Toki kiva olisi, että alalle jäädään, mutta se kuitenkin, että sitten täytyy muistaa, että alalle liittyy vastuukysymyksiä, niin saattaa olla, että se alkaa sitten homma jossain vaiheessa sen verran jännittämään, että ei kaikista sitten välttämättä ole siinä hommassa toimimaan. Mutta pyritään kouluttamaan sellaisia, jotka on kysyttyä henkilökuntaa ympärivuotiseen matkailupalvelutoimintaan ja etenkin ohjelmapalvelutoimintaan. Kyllä. Kiitos, Mika. Joo, ehdottomasti nyt hakemaan 12.6. asti vielä melontaa ja koskenlaskukoulutukseen voi hakea. Ja tosiaan koulutuksen vielä tuossa muistutus, mistä näitä haetaan, mistä löytyy koulutukset. Ja koulutuksiahan päivitetään koko ajan lisää, joten kannattaa seurata Lappia Koulutus Oy:tä somessa, Facebookissa, Instagramissa. Ja toki katsoa noita koulutuksia. Ja sitten jos haluaa lukea lisää koulutuksista ja myöskin noista työttömyysedusta ja muista, niin käy lukemassa niitä myöskin. Ja nyt sitten, jos jollain on kysymyksiä, niin tietenkin voidaan vastailla kysymyksiin. Siellä ei nouse kättä pystyyn, niin kiitoksia kaikille ja tervetuloa meidän koulutuksiin.